Jokeet souk. Jäykkis. Niin, arvoisa yleisö, suuri hetki on koittanut. Kuulemme Johann Sebastian Bachin kantaatin pianolle ja bastardille. Minä olen Jimsie Levänen ja luovutan nyt loppuillaksi areenan nuorelle suurelle mestarille. Hyvät naiset ja herrat, Jimmie Jynkkä! Terve! Kirjoituskurssin tässä jaksossa käsittelemme rytmiä. Mehän tiedämme, että rytmi on yksi kirjoittamisen kulmakivistä. Esimerkiksi runoudessa puhumme sitten runomitasta tai poljennosta, rytmiä yhtä kaikki. Demonstroin tässä rytmiharjoituksen. Näin valkohain. Alkovain. S.O.S. Itas confuses. S.O.S. Anything but yes. Ai Vesko, moro. Tuu peremmälle. Tahanko? Minä sain Tärväyskeskukselta postia ja sanovat, jotta olisi diabetes. Että ykköstyypillä kakkostyypin diabetes. Pitääkö tässä lähteä nyt sitten diabetesta lammikolle tuota? Ei stupido. No niin, tervetuloa hyvät katsojat tähän A-Stupido-ohjelmaan, jossa haastattelen tavallisia arjen sankareita, jotka tätä maata pitävät pystyssä, jos se nyt pystyssä on koskaan ollutkaan. Tänään meillä on täällä betonimies Oscar Pettiford. Tervetuloa. Kiitos kutsusta. Sinusta voisi sanoa puhtaalla omalla tunnolla, että olet betonimies henkeen ja vereen. Nimittäin olet sanonut haluavasi tulla haudatuksi itse tekemäsi betonielementtiin. Onko tämä totta? Miksi näin? Olen silloin omassa elementissäni. Thank you.
Ja nimi? Venäläinen. Etunimi? Veli. Teitä syytetään eläinsuojelurikoksesta. Onko teillä omia eläimiä? Tessukori ja Timo Harakka. Entä Aasia? Mitä Aasiasta? Mitä sanoo lehti? Ryöstöpankissa. Eikös pankki ole perheasian neuvottelukeskus? Kuka sitä nyt ryöstäisi? Virtasalmen VPK:lle lahjoitettiin kovaäänisin varustettu auto. Kuka nyt kovaäänisintä autoa haluaisi? Varas vei 500 lompakosta ja 1000 pesästä. Ilves hyökkäsi miehen kimppuun kiihtelysvaarassa. Ei ehtinyt kissaa sanoa. Siis kumpikohan. Älyvapaa palokunta sammutti väärin tyrväällä. Siis millä? Äiti. No mitä? Jos epäonnistuu surkeasti, niin silloinhan on onnistunut hyvin, eikö niin? Ai mitä? Jos epäonnistuu surkeasti, niin silloinhan on onnistunut hyvin, eikö niin? Niin.